Onko se nyt päällä? On. Oliks se äsken päällä? Ei. Mitä ne piippaukset oli? Et se kamera menee päälle ja nyt se rupes kuvaamaan. Eli ylin nappi, tää nappi. Niin, ylinappi. Kerran painat siitä, siis sieltä kuuluu 1 piippaus, sit sen jälkeen 2. Osta iso muistikortti. No siitä ei riitä akku kummiskaan, niin sillä ei mitään väliä. Onko se GoPro sun? Se on mun. Se on 3. White Edition. Must follow Joona. Must get to the video. Must do many team kills. I'm ready. Katsotaan kumpi ehtii ensin. Oota, mulla ei oo Ei lipaski. mullakaan. Mulla on. Noniin. Ai saatana. Pomo! Lääkintämies, saata. Ketä se ampuu? Herää. Your save. Ampuuks toisen? Kuka se ampuu oikeesti? Tuu lähemmäs, ei kuule! Ketä mä ampun Niko? Niko, haluatko kertoa kuka mä ampun? I'm out. En mä tiedä yhtään. Hei, mitä sä teet? Sä juokset nyt vastaan. Ammuuks sä mua? En. Oikealle tulee. Nyt on niille tonne noin. Ammuuks sä mua? Kato Noko. Siellä on jengä. Arte. Niinhän sä sanoit kenelle Eerolleko se oli. Ammut sitä. Eikö? Aleksille, niin sä ammut sitä takaraivoa. Se oli ärsyttävää. Ammut nakkupohjassa, sulla ehkä mahdollista. Se oli ihan hyvä. Kenen mielestä kantaa Oikealla Ampu mua takaraivoa, saatana. Mä ammun kaikki teidät tästä kerran. Ja voi mahdollista. Sieltä Niin tuolta meni just, lähti 2 omaa. Niin jos ne ois mennyt, niin... Älä kuuli saatanaa. Ui vittu. Pitäisikö tuolta mennä 2, niin luulisin noin linjaan. Eli käy sitten. Varmaan kuuluu. Mitä? Voi. Asuma! Lämäri!
Lääkintämies! Juhu! Mä sain sut. Vaan minä, älä ammu. Älä! Homo! Viikon bänni! Viikon bänni!